niin kuin jo tänäänkin puhuttu, niin ostosmatkailu on tietysti tosi tärkeä. Ja ihan ostoksiin, päivittäistavaroihin käytetään paljon rahaa jo juuri edellä mainituista syistä. Mutta ehkä asia, jonka haluaisin teille erikseen vielä pointata, on siis se, että tuolla ylhäällä, eli 3/4 tosiaan venäläisten matkailijoiden käyttämästä rahasta käytetään tavaroihin, vaan 1/3 palveluihin. Palveluilla olisi paljon kysyntää, mutta palveluja ei tällä hetkellä kovin hyvin löydetä. Eli se, että miten meidän palvelut, matkailupalvelut, kaikki muut palvelut, miten löydettävissä ne on, miten helposti ostettavissa ne on venäläisille matkailijoille, niin siinä meillä on aika paljon hyödyntämätöntä potentiaalia tulevaisuudessa. Verrattuna ehkä moniin muihin kansalaisuuksiin, niin sitä tekemistä sit halutaan koko päivän ajaksi. Että oli tällaisiakin tapauksia, että ollaan päivä oltu ehkä jossain aktiviteetissa, kylpylässä tai jossain, ja sitten kun vielä ennen illallista on vähän aikaa, niin siihen sitten mielellään vuokrattaisiin lumikengät tai jotain. Että tavallaan me ei ehkä osata edes tarjota niin paljon sitä ohjelmaa ja aktiviteettia, kun he haluaisi käyttää. Eli sellainen iso huomio siitä, että he kyllä niin kuin liikkuu todella pitkiä matkoja autolla. Eli siis heillä ei ole niin kuin mikään välttämättä erikoisuus lähteä esimerkiksi Pietarista sit autolla Uralin taas sukuloimaan ja takaisin. Eli niin kuin heille oikeastaan se pienin mahdollinen matkakohde on sitten Lappi tai koko Suomi. Ja sellaisiakin tarinoita löytyy, että on käyty Jyväskylästä Rovaniemellä katsoa joulupukkia päiväseltään ja ajettu takaisin. Eli sellainen jotenkin, mikä ehkä muissa matkailijasegmenteissä on totuttu siihen, että kaikki pitää olla tosi lähellä ja välimatkat pieniä, että niin kuin asioita kannattaa tarjota, mutta heidän matkustussäde on todella suuri. Ja meillä täällä Suomessa on todella hyvät tiet ja mielellään ajetaan ja niin edespäin. Eli sellainen, niin kuin, että asioita todella kannattaa tarjota ehkä naapurikunnankin puolelta. Kohdepongari, tällainen hyvin niin kuin statushakunen matkailija, joka haluaa kokea just ne paikat, ne asiat, mitä siellä tietyssä kohteessa kuuluu kokea. On tämmöinen ehkä terveen kriittinen, mutta hyvin tämmöinen niin kuin, ja tämmöinen paljon nähnyt, eli on todennäköisesti matkustanut monessa, tai matkustanut Euroopan kaupungit läpi, ja tälle tyypillisesti Suomi on oikeastaan niin kuin vähän korvikekohde jollekin niin kuin paremmalle paikalle. Että jostain syystä ei päästy sinne kiinnostavampaan, niin jouduttiin tulemaan tänne Suomeen. Tämä on sellainen, joka siis haluaa vaikuttua. Se on todella niin kuin laadukkaalla, hyvällä palvelulla, sujuvilla prosesseilla. Sillä, että on niin kuin selkeästi kerrottu esimerkiksi tämän kohteen top nämä, tai että meidän, tämä on meidän paras suksipari, mikä teiltä löytyy, pannaanko tämä teille jalkaan. Ja niin edespäin, eli niin kuin tarjotaan parasta. Löytöretkeilijä, ehkä sellainen vähän niin kuin uudempi profiili. Me on samantyyppisiä tutkimuksia teetetty muissakin, niin tämän tyyppinen profiili näkyy kyllä monissa kansallisuuksissa. Eli jos niin kuin tällaista pystytte palvelemaan hyvin, niin pystytte palvelemaan aika monia munkin maalaisia matkailijoita. Mutta löytöretkeilijä on siis sellainen, joka haluaa siellä matkalla kokea niitä, haluaa mennä ehkä niiden perinteisten turistireittien ulkopuolelle, haluaa kokea niitä asioita kuten paikalliset, haluaa löytää ehkä tämmöisiä paikallisia erikoisuuksia, on kiinnostunut paikallista tapahtumista, paikallisesta ruoasta. Ehkä tämmöinen niin kuin valistunut matkailija monella tapaa, sellainen, joka myös etsii tietoa ennen matkaa itse, eli siis netistä katselee, vertailee ja osallistuu erilaisiin keskusteluihin niin edespäin. On myös hyvin spontaani kuluttaja, spontaanimpi kuin ehkä kohdepongari, eli sellainen, joka todella mielellään jättää ilmaa sinne omaan matkaohjelmaan, tekee ihan viime hetken päätöksiä, menee sinne, mihin löytyy kadun varrelta ehkä joku hieno kyltti tai kiinnostava vinkki tai niin edespäin. No sitten alaspäin, jos mennään, löytyy viihdytettävä, joka on tämmöinen action-turisti ehkä. Eli tyypillisimmillään ehkä tämmöinen miesporukka, joka tulee kenties johonkin tapahtumaan tänne Suomeen. Tälle viihdytettävälle on ihan sama, minne mennään. Kunhan se minne mennään, niin se on hauskaa. Hän hakee tämmöistä niin kuin uusia kokemuksia, vau-juttuja, vauhdikasta seuraelämää, hyviä muistoja. Vähän tämmöinen niin kuin cowboy-tyyppinen. Tyypillisimmillään tullaan jollekin kalastusmatkalle, ajellaan mönkijöillä ja niin edespäin.
hän on myös sellainen, joka siis lähtee vaan porukan mukaan, ei itse juurikaan niin kuin etsi mitään tietoa, eikä niin edespäin. Näille niin kuin selkeänä uhkana on vähän ehkä semmoinen tylsistyminen, että niin kuin jos vaikka he menee johonkin mökille, niin helposti siellä on sitten tylsää, jos siellä ollaan monta päivää. Eli nämä on juuri niitä, joille pitäisi pystyä tarjoamaan sitten aktiviteetteja ja mielenkiintoista tekemistä aika reilusti. Sitten meidän viimeinen profiili on tämmöinen kesäasukas, eli tyypillisimmillään tämmöinen ehkä emigrantti, perhematkailija. Saattaa olla, että tulevat joka kesä esimerkiksi Suomeen vähän eri puolille, vuokraavat mökiin, ovat siellä lasten kanssa, haluavat tehdä asioita helposti siinä lähiympäristössä. Eli se mökki on niin kuin tietyllä lailla tukikohta ja siitä tehdään sitten päiväreissuja, ehkä niitä pitkiäkin eri puolille Suomea. Nämä on sellaisia, jotka kanssa tutkii asioita aika paljon etukäteen. Ehkä näistä sellaisia, ketkä niin kuin myös kaikista todennäköisimmin varaa asioita ennakkoon. Ja tässä itsenäisten matkailijoiden porukassa niin löytyy tämmöisiä, niin kuin, tai nämä, ketkä käy, nämä vakiokävijät, niin ne toimii vähän tämmöisinä minimatkajärjestäjinä, eli ne tuo sit eri kerroilla aina eri porukkaa mukanaan. Ja jos teillä on joku sellainen niin kuin venäläisasiakas, joka usein tulee, niin hän mitä todennäköisimmin on tällainen tavallaan minimatkajärjestäjä, eli silloin heistä kyllä kannattaa huolehtia, koska heidän mukanaan sitten se sana ja suositukset leviää hyvin vahvasti. Eli tämä on nyt sama asia, mikä on toistunut jo monta kertaa, eli ystävien, tuttavien suositukset on todella tärkeitä. Eli tuo vihreä on ystävien ja tuttavien suositukset. Sitten sosiaalinen media on tuo tumman sininen. Ja perinteinen verkko on tuo vaalean sininen ja sitten siellä löytyy esitteet. On tuo keltainen ja sitten ympäristö, eli kadun varren kyltit on tuo punainen. Niin jos nopeasti katsotaan, niin tosiaan tuo kohdepongari ja sitten tämä viihdytettävä, niin on siis sellaisia, kelle todella suuri merkitys on sillä, että joku sanoo, että lähde mukaan tai nyt olisi hyvä ja lähdetään ja mennään. He todennäköisesti lähtevät mukaan. Ja se, mikä sitten siellä sosiaalisessa mediassa heitä viehättää, on sitten niinku, erilaisuus. Kuvaa tämmöiset niin kuin hyvät vihjeet siitä, mikä tavallaan eroaa sitten siitä ehkä sosiaalisen median muusta tarjonnasta ja niin edespäin. Eli ne on sellaisia asioita, joihin olisi hyvä kiinnittää huomiota. No sitten meidän kesäasukas, niin hän on siis sellainen, joka eniten sieltä verkosta etsii. Eli hänelle sitten tietysti ystävien vihjeet siitä, että missä kannattaa käydä, mitä löytyy, on tärkeitä. Ja sitten sieltä somesta etsitään myös ideoita siihen päälle. Jonkun verran käytetään myös ihan perinteistä verkkoa. Eli se tiedonhakuvarausvaiheet on sellaisia, mitkä noille kesäasukkaille on tärkeitä. Mutta sitten ehkä yllättäen niin tämä löytöretkeilijä on sellainen, joka tekee sit päätöksiä ihan sillä perusteella, että tosiaan minkälaisia tienvarsikylttejä ja muuta mainontaa siellä sitten matka-aikana kohdataan. Eli kohdepongarilla tietysti nämä statushankinnat, hienot ravintolat, juuri niiden oikeiden statuskohteiden löytäminen ja siellä se sellainen kokemus, kun mitä he odottavat, niin jos sellaista saa, niin sitä he myöskin sitten suosittelee. Viihdytettävällä action kokemukset, hauska onnistunut seuraelämä, seikkailutkin ehkä siellä ja löytöretkeilijällä taas tämmöiset niin kuin, paikalliset erikoisuudet, ehkä semmoiset niin kuin vähän salaisuudetkin, sellaiset paikat, mihin niin kuin monikaan ei ole vielä löytänyt. Ja taas kesäasukkaalla ihan selkeästi tämmöinen niin kuin ongelmattomuus, sujuvuus, tämän tyyppiset asiat.